Hyvä sunnuntai-iltapäivä minunkin puolestani. Tuntuu hyvältä olla takaisin loman jälkeen. Voi ajatella niin, että kesä on semmoinen hiljainen aika seurakunnassa, mutta ei ole. Meillä on aika paljon aktiviteetteja, meillä on aika paljon toimintaa myöskin kesän aikana. Yksi iso panostus on meidän kesäleirit. Muayed, voitko sä tulla tänne vähän? Muayed on, hänen vastuualue kuuluu meidän maahanmuuttajatyö ja meidän eri kieliryhmien aktiviteetti. Ja meillä on tietysti lasten leirejä, meillä on nuorten leirejä, mutta meillä on myöskin eri kieliryhmien leirejä. On ollut ja tulee olemaan. Kerro ihan lyhyesti. Joo, kyllä. Hei, minunkin puolestaan. On ollut tässä pari-kolme viikkoa sitten farsinkielinen leiri. Nyt tämä viikonloppu oli slovo, eli venäjän ja ukraininkielisiä leirejä. Ja sitten kahden viikon päässä on arabinkielinen leiri, muun muassa. Miten on ollut? Sä olit mukana siellä Slovo-leirissä. No Slovossa mä oon ollut, sitten totta kai arvinkielisen leiri mun pakko olla, mutta varsinkielinen leiri en ehdinyt enkä päässä sinne. On ollut todella hyvä. Mahtavaa. Satoi, mutta myös henkisesti oli tosi hyvä. Oli myöskin Slovo-leirillä kaste. Saatiin kaasta 3 henkilöä tähän ihan eilen. Hienoa. Ja nyt olemme niin iloisia myöskin, että meillä on Tanjan vanhemmat täällä. Niin onkin, ja. Kyllä. Joo, could you please stand up so we can give you an applause? Tanjan vanhemmat ovat Venäjällä Moskovassa pastoripariskunta, ja se on ihmeen kaupo, ovat saaneet viisumi Suomeen. Se on varmaan harvinainen tapaus, joten ne matkusti ensin Lähi-Itään, ja sitten pääsevät tänne Suomeen. Se oli todella pitkä matka ja tosi hienoa, että voit pääset mukaan. Kiitos Muayed. Kiitoksia. Me tiedämme, että on niin paljon, joka tapahtuu leirissä ja varsinkin lasten ja nuorten leirissä. On monta, ehkä täälläkin huoneessa, jotka ovat tehneet se päätös seuraamaan Jeesusta juuri leirin aikana. Että muista ne leirit rukouksin. Nousemmeko vielä seisomaan, kun luemme Jumalan sana yhdessä? Tämä sana on ensimmäinen Johanneksen kirje 1:5-10. Tämä on sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo. Hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, me valehtelemme, emmekä toimi totuuden mukaan. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen, hänen poikansa, veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, me eksytämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, ettemme ole tehneet syntiä, teemme hänestä valehtelija, eikä hänen sanansa ole meissä. Rukoilemme vielä. Kiitos Jeesus, että olet niin paljon suurempi ja isompi kuin me. Että sinun näkökulmasi, sinun perspektiivi on niin paljon laajempi kuin meidän. Ja sinä näet niin paljon pidemmälle kuin me. Sinä tiedät, mitä tapahtuu nurkan takia, kun me emme tiedä, sinä tiedät. Kiitos, että missä tahansa olemme elämässämme tällä hetkellä, saamme tulla kasvojesi eteen ja ottaa vastaan kaiken sen, minkä olet antamassa meille. Herra, rukoilemme, että puhut meille tänään, puhu sillä tavalla, että voimme kuulla. Anta meille ymmärtämään, mitä tarkoitat, ja anna sanasi vapauttaa meitä sillä tavalla, että kun lähdemme täältä pois, meidän askeleemme ovat vähän kevyemmät kuin ne olivat, kun tulimme. Silloin tiedämme, että olemme kohdanneet sinut.
rukoilemme Jeesuksen nimessä ja koko kansa sanoi, aamen. Olkaa hyvä ja istukaa. Mulla on semmoinen alustava kysymys sinulle. Ja kysymys kuuluu, mitä tarvitset onnistuaksesi ihmisenä ja kristittynä? Se on mun kysymys sulle. Ja ehdotus on, että käännät pääsi ja katsoo penkkinaapuria ja sano hänelle sinut. Tarvitsen sinua. Ihan rohkeasti. Ja mä meinasin melkein, anteeksi, mä meinasin melkein sanoa, se on valitettavasti totta. Ota pois se valitettavasti, mutta se on nimittäin totta. Efesolaiskirjeessä Paavali sanoo 3:14 eteenpäin, kun hän sanoo, tämän vuoksi minä notkistan polveni isän edessä, hänen, josta kaikki isyys taivaissa ja maan päällä saa nimensä, ja rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkoutensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisen vahvistua voimassa. Tarvitsetko sitä? Vahvistua voimassa sillä sisäpuolella. Vähän enemmän bensatankki. Okei? Niin, että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa hänelle. Kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaiken sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Amen. Eli voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää. Okei. Ilman yhteyttä muiden ihmisten kanssa emme tule kasvamaan. Sen takia mä tunnen, että joskus on pakko sanoa valitettavasti. Mutta se on totta. Ilman yhteen muiden ihmisten kanssa emme tule kasvamaan. Omat sokeat pisteemme, oma heikoutemme ja lihallisuutemme johtavat meitä harhapoluille. Ja se, että olemme seurakunnan jäseniä, ei sinänsä tarkoittaa, että meillä olisi sellaista yhteyttä, josta Paavali tässä puhuu ja joka saa meitä kasvamaan uskovana. Se ei ole takuu siihen, että se tapahtuu, vaan sen takia, että olemme seurakunnan jäseniä. Se edellyttää, että sekä seurakunta rakennetaan oikealla tavalla, eli suhteellisesti, ja että me sitoudumme todellisesti yhteyteen. Voimme käydä kirkossa koko elämämme, mutta emme silti kokea tätä. Mutta vasta silloin, kun ihmissuhteilla on todella merkitystä, tämä kasvu voi tapahtua. Ja meidän täytyy siis rakentaa seurakunta oikein ja oikealla tavalla. Ja teemme tämä nimenomaan rakentamalla sen suhteelliseksi. Eli että se, mikä määrittää seurakunnan ja sen ydin, on ne suhteet, joita siellä on Jumalan ja ihmisten sekä ihmisten kesken. Seurakunta voi olla semmoinen aktiviteettikeskus,
jossa harjoitamme paljon toimintaa. Mutta silloin, jos se on meidän niin kun, keskipiste ja fokus, silloin meistä tulee melkein väistämättä viihdekeskus. Hengellisen kulttuurin tuottajia. Viihteessä esimerkiksi musiikilla on tärkeä rooli. Se voi olla joko perinteistä kirkkolaulua hengellisestä laulukirjoista tai moderni ylistystä. Molemmat näistä voivat olla Jumalan läsnäolon välittäjiä seurakuntayhteisöön, mutta molemmat voivat myös muuttua kulttuuriseksi viihteeksi. Ja se on juuri silloin, kun nämä ristiriidat usein alkavat. Mutta me haluamme rakentaa suhteellisesti salmissa. Me emme ole täällä siksi, että ajattelemme samalla tavalla kaikesta, tai että meillä on sama musiikkimaku. Olemme täällä rakentamassa suhdetta Jeesuksen sekä rakentamassa syviä suhteita toisiimme. Se on niin kuin meidän fokus ja meidän ydin. Suhteita, jotka auttavat meitä tulemaan Jeesuksen luo ja pysymään hänen luonaan. Ja sitten kasvaamaan opetuslapsina ja tulemaan enemmän hänen eli Jeesuksen kaltaisikseen. Tämä on semmoinen rakennustyö, joka vie aikaa ja panostusta. Siksi meidän täytyy antaa sille prioriteetti sekä seurakunnan että meidän henkilökohtaisen taholta. Olemme sanoneet, että tehtävämme on tulla Jeesuksen luo ja pysyä hänen luonaan, ja tämä on keskipisteessä. Silloin täytyy monen muiden asioiden väistyäkin. Se on realiteetti. Sä tiedät, että sulla on tietty aika. Ja se ratkaisu ei ole vaan, että sä lisät niin kuin juttuja koko ajan sinne, mutta myöskin, missä on sun fokus ja mitä pitäisi jättää pois. Mutta toisaalta, kun meillä on tämä, meillä on kaikki, mitä tarvitsemme kasvuun, ja että Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Haluamme rakentaa seurakunta, jossa meillä kaikilla on sama arvo ja asema. Jotta tämä suhdeperusteinen rakentaminen onnistuisi, seurakunnassa ei voi olla A- ja B-joukkuetta. Ja ei sisäpiiriä. Niin kauan, kun mä oon ollut, ja nyt on ollut kauan mukana, niin kauan, kun mä oon ollut mukana seurakunnissa, olen kuullut tästä sisäpiiristä. Vaikka seurakunnassa saattaa olla sellainen, se on usein myytti. Ja haluan vähän niin kuin paljastaa sen myytti. Vaasassa, nimittäin kun olin pastori siellä, tein tutkimuksen tästä. Lähdin etsimään sitä sisäpiiriä, jossa olin kuullut niin paljon. Mutta en koskaan löytänyt sitä. Se oli vaan mielikuvituksessa. Kukaan ei kokenut kuuluvansa siihen. Mutta useimmat uskoivat, että se oli olemassa, vaikka he eivät olleet osa siitä. Uskon, että näin on useimmiten. Haluamme tehdä tavoitteellinen rakennustyö seurakunnassamme. Mä puhun aika usein niin kuin rakennustyöstä, ehkä sen takia, että mä olen naimisissa rakentajan tytön niin kuin kanssa, tyttären kanssa. Mutta mä luulen, että se vie meidän ajatuksen oikeaan suuntaan.
Tämä ei ole eventti tai tapahtuma sinänsä, vaikka meillä on tapahtumia, mutta se on rakennustyö. Ja Paavali käyttää sama terminologia, kun hän kertoo niin kuin rakennustyö, eläviä kiviä ja tämmöisiä niin kuin vertauskuvia. Hän käyttää aika usein. Paras tapa, miten me olemme keksineet rakentaa suhteisiin perustava seurakunta, on soluryhmien kautta. Näin teki ensimmäinen seurakuntakin. He kokoontuivat temppelissä, tai tarkemmin sanottu Salomonin pylväikössä. Vaikea sana. Mutta te ymmärrätte, te joka osaatte suomea, eikö niin? Hyvä. Siellä kokoontiin suuren kokouksen, mutta kodeissa he rakensivat todellisen seurakuntayhteyden. Itse asiassa ensimmäisessä seurakunnassa näytti siitä, että ehtoollista vietettiin kodeissa, soluryhmässä. Voit olla rauhassa. Tulemme jatkossakin viettämään ehtoollista Jumalan palveluksissamme, vaikka väitän, että pieni ryhmä on ehkä se paras paikka ehtoollisen viettoon. Meillä on muutakin kuin soluryhmä. Meillä on muutakin tapoja rakentaa suhteita Salmissa. Ja yksi, Petri mainitsi jo alkujuonnossa, yksi niistä on kirkkokahvit sunnuntaisin. Olemme sanoneet, ja ihan tarkoituksellakin, olemme sanoneet, että kirkkokahvit ovat osa Jumalan palveluksesta. Se ei ole nyt Jumalan palvelus on ohi ja nyt juodaan kahvit. Ei, se on osa Jumalan palveluksesta. Kirkkokahvit ovat paikka, jossa tapaamme, keskustelemme ja luomme uusia suhteita sekä ylläpidämme vanhoja. Mutta tämäkään ei tapahtu automaattisesti. Meillä on porukka siellä alhaalla, joka keittää se kahvit ja valmistelee ja niin poispäin. Niin kuin Ari sanoi, meillä on lähetyskahvio, että se on yksi tapa myöskin, missä me kerätään niin kuin varoja lähetysmatkoille. Kyllä meillä on mahtava lähetystyö. Kun saan kuulla, että meillä on parikymmentä lähetystyöntekijöitä. Ja meillä on melkein, sanon nyt jos mä oon oikeassa Ari, meillä on melkein yksi kolmasosa meidän budjetti menee lähetystyöhön. Me olemme niin kiitollisia siitä ja me haluamme jatkaa tätä työtä. Ja sitten nämä lähetysmatkoja, jotka on samalla tavalla kuin nämä leirit vaikuttaa. Ei vaan sitä, mitä me teemme, kun me olemme siellä paikan päällä, mutta myöskin näiden tiimien sisällä. Se opetuslapseus, joka sieltä niin kuin syntyy, se on ihan ainutlaatuinen. Olemme tosi kiitollisia siitä. Mutta tämä yhteys, joka syntyy kahvipöydän ääressä, sekään ei tapahtu automaattisesti. Kesän aikana sain mukavan kirjeen uudelta seurakuntamme jäseneltä, jotka jälleen avasi silmäni sille, kuinka vaikea se voi olla joskus. On helppoa nimittäin, että Me, jotka niin kuin tuntevat toisensa, tapaavat ja seurustelevat. Ja siinä ei tietenkään sinänsä ole mitään väärää. Mutta jos se on ainoa asia, miten ne uusi ja mahdollisesti yksinäinen voi kokea yhteisöön liittymisen ilon. Haluamme jatkaa työskentelyä tämä eteen ja sain muutamia hyviä ehdotuksiakin uudelta jäseneltä. Ja tämä on tärkeä. Voimme kaikki olla mukana auttamassa tässä. Paavali sanoo, kun tulette koolla, jokainen on jotakin annettavaa. Eikö niin? Ja se annettava ei ole vaan sitä, mitä tapahtuu täällä tai täältä, mutta sinulla on jotakin annettavaa, kun tulemme yhdessä. Ja yksi iso asia on se yhteys, joka syntyy, kun me kaikki olemme mukana. Voimme ottaa mukaan uuden tai mahdollisesti yksinäinen. Saarnani lopussa aion antaa meille muutamia käytännön neuvoja
tästä? Miten tämä voi rakentaa hyvällä tavalla? Ja ei tietenkään niin, että joku pakottaisisi itsensä toisen seuran. Jos haluat juoda kahvi rauhassa, sekin on ihan sallittu. Se on ihan hyvä sekin. Mutta haluamme rakentaa avoimen yhteisön, jossa uusien on helppo tulla mukaan ja tuntea olonsa kotoisaksi. Me haluamme sulkea se takaovi. Se on yksi iso juttu meidän seurakunnassamme. Me tiedämme, että monta on tullut sisään, mutta kun ei se yhteisö ole ihan syntynyt, monta on myöskin lähtenyt pois. Ja sitä haluamme välttää ja estää. Miksi tämä on tärkeä ja kuinka voimme sanoa, että kirkkokahvi voi olla osa Jumalan palveluksesta? No syynä on se, että yksi pelastuksen ja uudessa testamentissa mainitun seurakunnan pääkohdista on se, mitä Paavali kutsuu, tämä on Kolossalaiskirje 1 ja 27 siellä lopussa, Kristus teissä kirkkauden toivo. Kristus teissä kirkkauden toivo. Uskovina Jeesus asuu sinussa. Hello. Jeesus asuu sinussa. Riippumatta kuinka nuori tai vanha, riippumatta kuinka kauan olet ollut uskossa, jos olet ottanut Jeesusta vastaan, Jeesus, niin kuin meidän Herramme, juuri se Jeesus, ei mitään Jesus tai joku sellaista, mutta se Jeesus, Kristus, maailman pelastaja, hän asuu sinussa. Se on se, joka tekee tämä yhteisö ihan ainutlaatuinen. Hän ei asu vain pastoreissa tai johtajissa, hän asuu meissä ja jokainen meistä. Siellä hän asuu. Ja kun me tulemme koolla, kun me tulemme yhteen, jotakin ihan mahtavaa voi tapahtua. Ei vaan täällä, ei vaan ylistykseen, vaikka ylistys on mahtava, me haluamme panostaa siihen, tai saarna, joka on tärkeä, tai mitä tahansa tapahtuu täällä, mutta myöskin kahvikupin ääressä. Siellä voi tapahtua ihan mitä vaan, sen takia, että Jeesus on kanssa, on mukana. Tämä tarkoittaa, että kohdatessani sinut kohtaan Jeesuksen. Ja jos tämä saa niin kuin, vähän niin kuin kasvaa meissä, tämä ymmärrystä, sitten ehkä se myöskin muuttaa meidän niin kuin, tapa olla yhdessä. Tämä on pyhien yhteyden voima. Pyhien yhteyden ei tarkoita, että tämä on semmoinen täydellinen kerho, missä kaikki nämä täydellisyyttä, kaikki nämä, niin kuin, jotka ovat onnistuneet kaikissa, on tullut koolle. Mutta pyhien yhteys on sitä, mitä tapahtuu joka ikinen sunnuntai täällä. Ja kahvipöydän myöskin äärellä. Kun se on niin kuin oli tarkoitettu, kohtaamme Jeesuksen toisissamme. Haluamme tänä syksynä keskeytyä rakentamaan suhteisiin perustava seurakunta Saalemissa. Se on meidän prioriteetimme. Haluamme olla tietoisia Jeesuksen seuraajia. Haluamme tulla Jeesuksen luo ja pysyä hänen luonaan ja uskomme, että tämä tapahtuu parhaiten suhteisiin perustuvan seurakunnan kautta ja sen rakentamisen kautta. Me haluamme, että Saalem on kuin perhe tai on perhe. Lämmin yhteisö. Ja paikka, jossa Jumalan valtakunta saapuu keskellä maailmaa, joka näyttää muuttuvan yhä levottomammaksi,
yhä epävarmemmaksi ja sekavammaksi. Se on ainakin mun ymmärrystä, mitä on tapahtumassa maailmassa. Ja tässä maailmassa me voi olla mukana rakentamaan Jumalan seurakunta, Jumalan perhe maan päällä. Tämä ei ole mitään semmoinen niin kuin mainstream-kerho, semmoinen yleinen kerho. Tämä on Jumalan perhe. Ja mä uskon, että tässä ajassa meillä on niin paljon annettavaa. Mä haluan haastaa sut kirkkokahvien aikana ottamaan yhteyttä johonkuhun, jota et ehkä tunne, tai johonkuhun, jonka kanssa et yleensä puhu. Me olemme sanoneet, niin kuin meidän niin kuin pastorin ja saunatiimin keskelle, että ei saa käytä tämä sana, no kun me suomalaiset, ja sitten sanotaan jotakin. Kun sanotaan me suomalaiset, sen jälkeen saa vaan niin kuin jotakin positiivista tulla. Me suomalaisia siitä jotakin positiivista, mutta joskus meillä on vähän vaikea tässä, mutta mä haluan kuitenkin haastaa sut tässä. Ja puhu jonkun kanssa, missä sä et yleensä ole puhunut. No mitä mä pitäisi sanoa, mulla on hyvä lista siellä nyt. Hyvä tapa aloittaa, sanoa, moi, minä olen Stefan, kuka sinä olet? Oletko uusi Saalimissa? No, sä voit lukea tätä listaa itselle, mistä olet kotoisin. Ihan mitä vaan, otta nyt puhelin esille, jos sä oot epävarma, mitä on sanottava. Sitten sä voit käyttää tämän niin kuin icebreakerin niin kuin muodolla. Jos olet kuten minä, hieman enemmän, ja mä tiedän, että joskus on vaikea niin kuin uskoa siihen, kun mä seison täällä niin kuin puhujapöntössä, mutta mä oon enemmän introvertti kuin ekstrovertti. Jos olet niin kuin minä, kyse on usein kynnyksen ylittämistä. No minä, no ei nyt tänään, minä, onko mulla mitään sanottava. Mutta on hyvä tietää, että kynnys kuluu ja madaltuu ajan myötä. Jos olet nähnyt semmoinen vanha talo ja vanha ovi ja se kynnys, joka on siellä, se siellä ihan keskellä ei ole melkein mitään kynnys niin kuin jäljellä ollenkaan, kun on kävellyt sitä yli niin monta kertaa. Sama juttu tapahtuu, kun me niin kuin opimme niin kuin olla yhdessä. Me haluamme rakentaa tätä yhteisöä. Me uskomme, että se on tärkeää. Ja me uskomme, että se on sen kautta, mitä Jumalan valtakunta voi mennä eteenpäin. Mutta mä haluan myöskin lopussa nyt rukoilla, että me rukoilemme yhdessä. Se on nimittäin myös totta, että ihmissuhteet ovat melko usein syynä haavoihin, pettymyksiin, kyyneliin tai pelkoihin. Kuka täällä, me haluamme olla rehellisiä, kuka täällä on joskus tullut loukautuksi toisen ihmisen toimesta? Käsi ylös. Nosta ihan rohkeasti, ihan rohkeasti. Mä voin nostaa kaksi kättä, se on tapahtunut enemmän kuin kerran. Uskon, että me kaikki olemme. Olemme puutteellisia ja epätäydellisiä ihmisiä. Tämä tarkoittaa, että teemme virheitä ja että ihmissuhteet joskus rikkoutuvat. Jollekin meistä tämä on tarkoittanut sitä, että olemme vetäytyneet, rakentaneet muureja ja itsesuojelun vuoksi valinneet yksinäisyyden. Ja sä tiedät, että sä voit olla yksin joukossakin. Se on hyvin, hyvin mahdollista. Sä voit tulla tänne yksin, istua siellä yksin, kaikki muiden keskellä, ja menee kotiin ihan yksin. Eikö niin? Se on hyvin mahdollista. Se on hyvin mahdollista. Ja mä tiedän, että tämä on monien meidän tarina.
Olemme vetäytyneet, rakentaneet muureja ja itsesuojelun vuoksi valinneet yksinäisyyden tie. Mutta tämä ei ole hyvä idea. Tämä ei ole hyvä tie. Siksi mä uskon ihan vahvasti, että Jumala haluaa parantaa ja ennalleen asettaa sen, mikä on mennyt rikki. Hän haluaa antaa sinulle uuden uskonkin siihen, että on mahdollista avautua ja elää toimivissa ihmissuhteissa muiden kanssa. Tämä on se työ, mitä hän haluaa tehdä sinussa. Haluan rukoilla puolestasi tänään. Haluan rukoilla, että Jumala parantaisi sen, mikä on mennyt rikki. Ennalleen asettaa nykyiset ihmissuhteesi ja antaisi sinulle rohkeutta rakentaa uusia. Oletko täällä? Ja koskeeko tämä sinua? Nosta kätesi uudestaan, jos olet. Ihan rohkeasti. Kyllä. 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 Nimenomaan. Amen. Juuri näin. Tämä on se avainsana. Pyhän Hengen toiminta tulee, kun me elämme yhdessä. Kun me siunaamme toisiamme ja kun nämä haavat ja nämä asiat, jotka ovat menneet rikki, saa parantua. Mä tiedän, että me olemme monta täällä, joka tarvitsemme tämän rukousta. Jos haluat, ja jos nostit kätesi, nouse ylös. Mä haluan siunata sut. Nouse ihan rohkeasti ylös. Ja mä näin paljon muita käsiä ensimmäisessä kerrassa, kun me nostettiin käsiä. Nouse ihan rohkeasti ylös. Ojenna, jos haluat. Ojenna kätesi näin eteesi merkinä siitä, että haluat ottaa vastaan sen, mitä Jumala haluaa antaa sinulle. Rukoilemme yhdessä. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä juuri tällä hetkellä. Kiitos, että sinä rakennat suhdetta meidän kanssamme ja me sinun kanssasi. Kiitos kaikesta hyvästä, mitä olet antanut ja annat meille. Herra Jeesus, nyt rukoilen ystävien puolesta täällä tänään. Mä siunaan heitä. Sinä näet, missä on mennyt rikki. Olipa se avioliitossa, puolisoiden välillä, vanhempien ja lasten välillä, suvussa, ystävien välillä tai jopa seurakunnan keskellä. Rukoilen parantumista, sovitusta ja ennallistamista. Rukoilen sitä juuri nyt. Tule, Pyhä Henki, ja paranna se, mikä on mennyt rikki.
Tee sitä jälleen kokonainen ja vahva. Rukoile myös rohkeutta mennä uusiin ihmissuhteisiin. Murtaa eristyneisyys ja purkaa ne muurit, jotka olemme rakentaneet. Rukoilen, että Salem saisi olla suhteisiin perustava seurakunta todellisuudessa. Ei vain sanoissa, vaan myös teoissa. Rukoilen, että tänä syksynä saimme rakentaa kokonaisia toimivia soluryhmiä, jossa nuoret ja vanhat, uudet ja vanhat seurakuntalaiset saisivat elää kokonaisissa ja rikastuttavissa ihmissuhteissa. Tule Pyhä Henki. Laskekaa meitä yllä. Me tarvitsemme sinua ja mä rukoilen sen ihmisten puolesta, joka sanoo, että mä en voi antaa anteeksi. Se on mennyt liian pitkä ja se on mennyt liian syvä. Herra, se ei ole meidän kyvystä kiinni. Mutta jos haluamme, sinä voit auttaa meitä. Sinun sovitustyö on ylitsevuotava. Sinun sovitustyö on riittävä iso. Se kattaa meidän vajavaisuutta, se kattaa kaikki asioita, jotka ovat tapahtuneet. Herra, mä rukoilen uudesta päivästä, että se, joka on ollut, se, joka on tapahtunut, se, joka on mennyt rikki, se on ollut, se ei ole enää. Mutta Herra, me saamme ottaa vastaan uuden päivän sinulta. Me saamme ottaa vastaan kaikki sitä hyvää, joka sinä haluat antaa. Herra, tee ehjänä sitä, joka on mennyt rikki. Jos se on meidän sydämet, jotka ovat menneet rikki, mä rukoilen, että sinä, joka olet parantaja, että sinä teet työtäsi meissä. Kiitos Jeesus, että sinä rakennat perhe tässä paikassa. Olemme vajavaisia, tulemme olemaan sitä ennen kuin sinä tulet takaisin, me tiedämme sen. Mutta kaiken vajavaisuuden keskellä sinun läsnäolo, sinun täydellisyys, sinun pyhyys ja sinun ennalleen asettava voima voi liikkua meidän keskellämme. Herra Jeesus, meillä ei ole mitään kerskailtavaa. Ei kukaan meistä voi sanoa, että me olemme ilman syntiä. Me luemme sitä alussa ja se pitää paikkansa myöskin meidän elämässämme. Mutta Herra Jeesus, me haluamme tunnistaa ja tunnustaa meidän syntimme, Jeesus. Ja pyytää, että sun sovitustyö puhdistaa meitä. Herra, että me voimme vaella valossa, niin kuin sinä olet valossa. Silloin meillä voi olla yhteys keskenämme. Ja Jeesus, sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kiitos Jeesus tästä hetkestä. Me siunamme toisiamme Jeesuksen nimessä. Voit olla seisomassa, me laulamme yhden laulun yhdessä. Ylistetään Herraa vielä yhden laulun ajan. Aletaan. Halleluja. Kaikki valtias hallitsee. Hän on pyhä.